BB-auto Espoo ja löytyisi Volkswagen Touareg 3,0 V6 TDI 150 kW eli tuo 204 hevosvoimaa 4Motion Blue Motion Tech. Ja tällä autolla on ajettu 20 000 kilometriä, vuosimalli 2013. Automaattivaihteinen ja tosiaan 8-pykäläinen on tuo, ja tietenkin nelivetoinen auto vähän tästä korkeimmasta, isommasta luokasta. Opea metallin väri ja käyttövoima siis diiseli. Ja 184 grammaa kilometrille on hiilidioksidipäästöt ja kulutuslukemat on tosi maltillisen kivat kyllä, että 82 kaupungissa, maantiellä 63 yhdistetty 70 ja moottoritilavuus tarkalleen ottaen 2967, 204 hevosvoimaa 150 kW, 206 on toi huippunopeus, 8,5 sekkaa kiihtyys 0-100 ja vetomassa jarrulla 3500 kiloa, se on paljon. Chrome Style-paketti muun muassa tässä autossa, eli kevytmetallivannetta, karakumi 8J18-tuumaisena, renkaat 255518 ja puskurin alaosa on korinväristä, kromattua jäähdyttimen säleikköä, kromilistaa sivuikkunoissa, kantikasta kromattua pakoputken päätä, lastaussuoja on ruostumatonta terästä, takasivun lasit ja takalasi tummennettu. Ei Terrain Style-paketti tai R-Line-paketti. Neliveto, siis tämä oli tästä, mitä tämä Chrome Style-paketti tarkoittaa. Nelivetonen automaattivaihteinen taku on voimassa, huoltokirjat, tämä on todella vähän naajettu, nahkaverhoiltu auto. Ja tuo nahkaverhoilu on tyyppiä Vienna. 14-14 suuntaan sähkösäätöiset mukavuusistuimet on edessä. Kuljettajan istuimissa on myös muistin toiminto. Ja dynaamiset B-Xenon ajovalot löytyy, kaasun purkausajovalot siis. Ja ne on ajotilanteen mukaan vielä säätöt. Ja nyt sitten tätä LEDin juttua täällä on, eli päivän ajovaloa myöskin. Ja ympäristön tarkkailujärjestelmä löytyy Area View. On siis kamera edessä, sitä toi tuossa videolla tarkoittaa. Myös sivuilla ja takana. Pysäköintitutkat edessä ja takana, etäisyysnäyttöä, äänimerkkiä, ESP-ajovakauden hallintajärjestelmä, ilmastointia menee täysautomaattisesti ja volkkarimaisesti Climatronic. Ja metalliväri Hobia. Irrotettava vetokoukku, vakionopeuden sääri, ajotieto, konin monitoiminnäyttö. Autohan tulee kaksilla renkailla erikoisvanteen. Ikkunaturvaverho ja airbagia löytyy muun muassa tästä. No, varusteitahan tässä on niin tajuttomasti, mutta nyt mainittakoon se, että tää on ollut näillä kamoilla 103-500 uutena, eli kattava paketti. Ja tää auto löytyy VV-auto Espoo. Tervetuloa tutustumaan.